Он дебиру дуй засунутая пева и оттамерена кексит в этой суперхелска. Нет, кекси сексин! Не койки! Лэдотан! Канар ялле! Сис мита! Остетан лентолипот я лэдотан! Мутта лэдотан тару километрия пасе мэрита! Хе-хе-хе, мула он тилауто киломе ехдитан! Ja meikä mahtuu takakonttiin. Sä et mahdu mun auton mut tuu kävelle perässä. Luota suuntavaistoon. Etkä sitten eksy. Okei. Lentokenttä ei taida olla ihan täällä. No, entäs tuolla? Pakko sen on olla jossain lähellä. Näkyy vaan talo. Metsä! Sen on oltava siellä! Ja kuka olisi arvannut, että metsästä voisi löytyä... sänky? Ehkä se on lentokentän tunnusta jotain. Hei lopeta! Ihan sänky keskellä metsää voisi olla mitenkään epäilyttävää. Aika syvä pudotus. Okei. Kun mä lasken kolmeen, niin hypätään. 1, 2, paskat! Joo, olen varovainen ja joo, lupaan etten koske yhteen mihinkään. Hei, mitäs nää on? Etsitkö jotain? Vai oletko eksynyt? Vain huonon suuntavaiston omaavat kakarat eksyvät näin synkkään paikkaan. Ja harvat heistä on koskaan päässyt täältä ulos. En mä oo eksynyt. Ei tuolta usko Erkkikään. Kuka hemuli sä oot? Voi, erehdyt nyt täysin henkilöstä. Mä oon pikemminkin se, joka varoittaa sua putoamasta tuohon kuoppaan. Täh? Mikä kuoppa? Au! Nenä meni lyttyyn! No eksytkö? No en! Mä tulin tuolta! Mulla saattaisi olla jotain, mitä sä tarvitset. Nimittäin, tää uusi navigaattori. Se opastaa sut sinne Kanarialle, eikä tää oo kallis. Ei sitten, loukkaannuin syvästi. Hei, oota! En mä meinannu loukata! Jaa, muutitko siis mielesi vai mitä? No en! Sinun kaltaisellesi houkille myyn tämän tarjoushintaan. En mä oo houkka! Sä oot tollo, joka haukkui mua hemuliksi. No olkoon menneeksi, saat tän ilmaiseksi. Voiko tähän luottaa? Tietysti voi. En minä sinua huijaisi. Miten mä oikein tänne päädyin? Se perhana sänkyarkki veti mua höplästä! Sano jotain lohduttavaa. Olet saapunut päämäärään. Tuh,